Terveisiä kävelyltä. No kävelitkö kauaskin? Ei, kun ihan tässä lähellä vaan. Kävelin kaupankin ohi. Teki niin mieli mennä sillalta alas. Eikö sä luota, että Inka pärjää siellä? No ei. Missä? Tässä on vaan levätty jo ihan tarpeeksi. Hei, sä oot sairaslomalla, etkä edes haaveile töihin menosta. Joo, kyllä sitä sanotaan, että ei missään nimessä kannata jättää kesken sairauslomaa. Mitä helvettiä? Kai sitä nyt omaa olonsa voi luottaa. Luota sinä vaan siihen, että lääkäri. Nyt on kyllä niin hyvä ja enää. Musta mies. Olisin mieluusti avaamaan Homoja. kaupan. Joo. Jaana, mä tiedän, että sä vastustat tätä. Mutta mä oon jo ihan terve. Joo. Kato mua. Seksi Seppo. No mä tekisin pari lyhyttä päivää viikossa. Niin siis sä haluaisit avata kaupan? Niin, jos mä No tekisin niin. vaikka aamupäivän ja katsotaan sitten illalla mikä on fiilis. No, Inka tietysti jatkaa töissä. Joo, mä pidän mielelläni vapaan aamupäivän. No se on se Ossi. sitten. Oi, kiitti rakas. Musta mies. Mitä sä siinä teet? Missä? Ja Jaana antoi mulle luvan kokeilla päivävuoroa. Kesken sairausloman. Mä oon jo ihan No niin, kunnossa niin. Ja tää on pelkkä kokeilu, joka voi keskeyttää milloin tahansa. Sä kyllä näytät vähän nauttivan siitä. Kiitos Jaana, joka No on en. antanut kaiken vastuun ja antanut mulle levät. Voi kun kiva, ettei menee niin hyvin. Jaanaa mä kyllä itse asiassa etsin, kun mä olisin näyttänyt sille valokuvia, mitä mä oon valinnut sitä kirjaa varten. Mitä helvettiä? Kato. Tää eikä oo ihana. Kato. Eikö se ihan seistä? Joo, ja tää pohjasuunnitelma on tehty sillä tavalla, että tässä vaikuttaa olevan enemmän neliöitä kuin mitä Homoja. tässä oikeasti onkaan. Ja keittiö ja alkovi on remontoitu ihan viimeisen päälle. Joten kierrelkää ja katselkaa vaan ihan rauhassa. Hirviöitä. Entäs putket? Missä? Niin, tosiaan ne putket. Mitenköhän ne Jaa, mutta tässähän meillä onkin mies, joka tuntee tämän taloyhtiön putket paremmin kuin omat taskunsa. Miten se on, Seppo? Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa Homoja. putkiremonttia lähiaikoina? Ei tosia. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita kissahiekkaa pönttöön. Joo, kaikenlaisia tapahtumia sitä kuulee tapahtuva. Joo, mutta tämän taloyhtiön putket on kunnossa ja vesi virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte testata sen tuolla toiletissa itse. Ja katsokaapa samalla aakeleita. Pinnat on ehjät ja saumat ne on suorassa. Ai Seppo, kyllä säkin vielä sen oman kämppäs löydät. On se tämän päivän ei paljon innosta. Se oli kauhean kalliskin. No se oli vasta ensimmäinen. Helvetti. Sitkeyttä vaan. Joskushan tästä on kuitenkin muutettava. Enpä enää koskaan ole sitten surriesannassa. Niin. Missä? Mukavahan meillä yhdessä on ollut. Mutta mä oon nyt tullut siihen vaiheeseen elämässä, että meidän täytyy laittaa hynttyyt yhteen Tanjan kanssa. Jaa, niin. Ja alkovia tutkiessa niin kannattaa kiinnittää huomioon noihin... Laitela. Ismo Laitela.